Morjesta pöytään. Täällä Mikko ja Joni palailemassa Gang Beastia tällä kertaa. Kyllä. Toivottavasti on hauskaa. Aina livessä. Toivottavasti on hauskaa. Suka on niin vitun tylsä pelata aina, saatana. Noniin. Sitten oikein random endless. Random murder, yes. Start. Siitä vaan. Meillä on valittu meidän tyyppi. Ai niin, pitäisikö meidän? Mä oon yksin. No, minäpä menen tänne Game Over. Kitty. Players. Mitäskään siellä ottaa vaikka? Mä laitoin vaan. Nyt valitaan ukot ensin. No niin. Näin mennään. Mä en muista yhtään. Sä ehdit jo harjoitella. Nauru. Jei. Oikein on nää tyypit. No niin, tulepas tänne sieltä. Mistä ootte Tulee nyt sinä tulet tänne näin, kato, minä vippaan sinut ja versi itse kyllä mennä. Ottaako se liipasimesta kiinni? Joo, ottaa. Ei kun tosta, ei ota liipasimesta, kun noista ylänapeista. Tämä on ihan mielenkiintoinen tanssi tässä. Mitäs tää teki nyt? Näit siinä vaan täältä nyt. Oho, no. Mikko on siis toi punainen ja mä oon täällä sininen. Mä voin... Isä meet. Tule. Ei mä hyppää itse. Mitä tää heittikään, kun mä en muista sitä. Mistä tää laittoi kädet suoraksi? Ystä. Ei vaan mitä se noista. No oi! Mä otettiin tosiamme kädestä. Ja sulla on takkapaa käsi. Katsotaan nyt. Jee! Ei noin. Jotenkin tää survas nuo kädet eteenpäin. Vaan painetaan vaan näitä. Zombi. Olkapäätä kukkoilut partaat. Et kuule minua, ei kuule minä mieluusti tässä vain sinun päällä heilu. Tai sitten tehdään tämmönen pyörimis. Ota sit. Ai kun pidetään taas käsen kädestä toisiaan. Kahdella perseen otteen. No nyt. Kun mä en saa sua otettua ylös. No niin, nyt mä sain sut maahan. Mitä tapahtuu? Minä maasta kiinni. No nyt. Ai! Hyvä. Jep. Otappas siitä. Ei, minä en mene kyllä tonne. Juhuu! Jee! Nyt lähti. Nyt sä oot mun selän takana. En mä jaksakaan mennä mihinkään. Mä söisin sua kättä. Nam. On. Hyvä on tämä käsi. Kunnon lukku. Nam. Vastakin! Ei nyt kivan kautta. Ai! Yes! Huhuu! No nyt. Hitto sä oot takiaa nyt. Ai, kun mä oon taas täällä. Yeah. Mitä mä oon täällä puolella? Ai tää on tää. Nakki tulee. Oh shit. Ei, mä mennä sitten mennä. Ei, älä taas mennä. Esuturva. Nyt mä kuollaan! Sinne meni molemmat. No. Ai et mä tykkään. Apua! Miten tästä pääsee ylös? Kato vaan kun varjo tulee. Nyt mennään taas! Nyt tää on kyllä. No nyt tulee tänne se. Ei nyt mennä! Oi et. Toi on vaikee. Oh. Joo. I give my ass to you. I love you, mate. Tuu perseellä. Come on and take me. Saan katsoa. Sä heittänyt niinku pois, kun mä en antanut sulle. Jee! Mä urraan jo ensin. Jei! Paras!
Nyt. Tuu täältä. Ai ole. Oh. Vitsi. Miten tästä pääsee ylös? Ei mitenkään. Mä pien susta kiinni. Ai tuo lankku lähtee irti. Älä nyt hajota tätä kuulla. Hei, älä nyt. Hei, nyt. Melkein jäi tonne kiinni. No niin. Tässä on meidän ensimmäinen työpäivä. Ja toinen heti kuoli. No niin, kokeilas. Hei, Joni, nyt meidän pitäisi nämä palkit kuule tästä näin. Tämä palkki tästä näin ottaa. Autatko mua täältä ylös? Oot sä juovuksissa? Ei. Mitä autan? Tulepas tänne nyt sieltä. Hei, nyt noin palkit. En mä halua töihin. Ei, kyllä nyt meidän täytyy oikeesti. Kun ei meillä on YouTube-rahaakaan, niin... Mä menen kotiin. Noniin, nyt toi palkki tosta. Lankku lähti hupsista. Varo, siinä on vähän vaarallista, kun siinä ei oo lankkua, mä tipun. Se katkesi toi. Noniin, täällä on itse asiassa parempi kyllä täällä alapuolella, että... Tää on paskapomo. Mua kautta! Minua yksi hissi pidättele. Apua! Mä tuun sinne. Yes. Tästä. Terve! Mitä kuuluu? Moi. Hei, tuutko tänne? Tänne. Mä tuun. Nyt tippuu! Pelastan sun. Moi! Ai, taas me tiputaan. Huonosti pelastettu. Jos tästä menis... Mikä herran jumala, mikä sieltä tuli? Mene pois! Mä oon Pois remppamies. hirviö! Mä olin korjaamassa ikkunaa. Että mä rikoin sen. Mä hajotan nää muutkin. Jos mä menisin TÄNNE! Hieno pukaus tuli. Nyt sitten... Ai. Siis eikö täällä saa niinku rauhassa enää mennä hississä? Mistä mä pidän kiinni? Mä en tiedä, mitä mä teen. Mä vaan pidän tätä puolessa. Mä en oo ihan varma mitä teen. Täällä nyt on kyllä. Pääsisikö? Suolia pois! Pitää mulla kylissä suolia. Mä oon alkanut kuntoilla ja kato näin pakaralihaksen kehittyy. No siitä saa kun esittelee taitoja. Ekoilee. No niin, eiköhän siinä ole ihan riittävästi tällä päivällä, mutta viidolle lähtee hiukset. Tää meni ihan siis hysteeriseksi. Ihan sekaisin ollaan. Pisti on vaan tämmönen nauruterapia. Siis sekin nauru, mikä ne on lisännyt tähän voi luoja. Joo, eiköhän siinä. Se oli semmonen pelailu. Nauttikaa tekin ton peliparista. Ja me sanotaan täältä studiosta nyt hei papa. No hei papa. Toivottavasti nautitte siitä. Myöhemmin sitten taas Genbeastia lisää. Ootteko te viime aikoina pelannut kaveritten kanssa jotain kivaa kooppipeliä? Pistäkää kommenttia tonne alas. Moi moi!